Молока. That's all. Hyvä, nyt tää kestäny vuotta laata. Haluatko kurkkaa vähän kameralle? Kumman puolemmanen ovi on auki? Okei, okay, no sit toi toinen auki. Tuu tuolta takahuoneen puolelta. Laitan tän tähän ja otan mua. Keep the crowd in control. Now! Hit the ground, people! Down on the ground!
get down. Everyone tension dead. Down. On that deck, people. Just relax and stay put. You chill. Stay still. Everybody don't move. Shit on that. Follow me. Be cool. What'd I say? No, sit meidän pitää ottaa tonne. Joo, mutta mulla ei ole kyllä body bag. Joo, se on tuolla auton takana. Sit se vois tavaa noja ATM-t. Jep, syyhkyt tuu. Sit vielä 160 sekkaa, mitäs tehdä? Miksi tuhkeen ruumi? Mä oon vielä vähän lämpösy. On se. Jeepti. Tuo hakee body bag. Joo, hävitetään ne eettisesti. Mä ketään jostain ruumit. Täällä on yksi. Ja sit tässä on sitä varti.
tehdä. Hyvä väriseksi ajetaan kuopiokone, kun meillä on kerran kirveilut. Tuo on mun siviili, jätä se rauha. Otetaanko siviilireissi? Otetaanko siviilireissi? Ei kun siviilireissi, ota siviili. Vikioi siviilien. Se voi kyllä käynnistyä itsestäänkin, anna sen vaan ottaa siviilireissi. En mä voi. Mun siviili on nyt hyvässä kohdassa. Missä on siviili? Tää on siviili ihan vitun tyhmä. Ei kyllä saada. Mä menin sen pään sisään, sit mä oon muulos sieltä. Mä otan Bobblehead Bobby. Kato, se tulee tuolta ihan itsenäistä. Pitäisikö mulla tehdä se achievementti olla normaali? Okei, otetaan kierros toimisto ympäri tästä sillä, tiedätkö? Tuonne tuohon suuntaan. Ja se kumpi pääsee ekana tuon pudotetun tauluihin, niin voittaa. Oletko valmis? Ei se mitään, oletko valmis? Okei, aloita. Mä taidan voittaa. Joo, mun siviili on istutettu pudotetun taulun päällä. Niin, mulla oli kamera huono otettu.